Kello on 11.36 ja ulkona on pakkasta. Kolme. Joo. Tänään niin kohta lähdetään kauppaan käymään. Ja tää on sitä aikaa sitten, kun monet ihmettelee, että miksi. Tai kun siis auto ei lähde käyntiin ja pyydetään virta-apua. Ja no meillä tulee tänään testiin kyllä tuossa sitten mennään pösöllä kauppaa. Ei ole lämmityksen, mutta siinä on vepasto ja katsotaan se nyt ensin, että lähteekö se käyntiin ja onko se lämmin sitten vepaston avulla. Ja toinen on, että mä menen Nissanilla huomenna töihin, se on tallissa, mutta PT pitäisi siirtää tuohon tallin eteen. No se on tuolla kylmissään. Se pitäisi siitä sitten katsoa, lähteekö se käyntiin tänään vielä ja siitä se sitten tallin eteen varmuuden vuoksi. Joo, semmoista testiä tänään sitten. Tosi kylmä siis. Sitä mieltä on kissakin. Piti katsoa muuten toi. Sitten on raketteja oli tuossa jonkun verran vielä yöllä. Ja meni vähän usvaksi sitten, ettei ollutkaan niin hieno tähti taivas, mutta tältä sisältä katteli. Vaimo simahti ennen. Mä saapuin tunti ennen. Niin. Mä olin herännyt 4 jälkeen aamulla. Edellis aamulla. Eipä siellä nyt mitään nähtävää tuossa ollut kyllä sinänsä. Mutta on nyt sitten varmaan tämän talven kylmin hetki ainakin täällä. Saattaahan vieläkin kylmempää tulla, jos tällä mä viikolla sitten. Mä just katsoa viikon säätä tänne. On luvattu niin, mahdollisesti niin. Jopa 30, mutta joo. Ilma on kyllä hieno, kun näin lämpöistä kattelee, mutta sunnuntaina pitäisi lauhtua. Ja kyllä se jo torstaina ei ole enää 20, että 18. Kävin äsken laittamassa verstaalle kaasulämmityksen lisäksi, kun tuo ilmalämpöpumppu ei enää riitä teho yksistään. Se täytyy puulla kanssa lämmittää, kun tuosta kaupasta tullaan. 4 työpäivää. Joo.
Ihan niin kuin se olisi sammunut tuo. Menikö se yliajalle jo? Katsotaan nyt lähteekö käymään. Olipahan se vaan, että se on 20 minuuttia toi vipasten käyntioloaika. Mut hyvin se lähti ja lämmintä rupes tulemaan. Lähti. Joo. Mennään nyt käymään kaupassa ja sit sen jälkeen on toi PT käynnistys. Tää on kyllä.